Lasu vaihto on 17 sekuntia. Ja niin teki myöskin Kostonen. Tunteeko Stella tämä? 30.
Kun nyt on tämä viimeinen pakki päästä arvoon. Hyvä koti! Hyvä koti! Pakki tän täysi läpi ja hän kyllä se siitä alas tulee. Toinen kaveri se teo on. Hyvä! Au! Se on pieni, se on kova.